Hei lapset, tervetuloa yhteiseen lasten oikeuksien päivään. Meillä on täällä yhteinen juhla. Me kaikki olemme erilaisia, kuten saitte kuulla jo alkuviikosta, mutta meillä kaikilla on oikeus kuulua yhteiseen ryhmään. Lapsilla myös on oikeus tulla kuulluksi ja osallistua toimintaan. Se tarkoittaa sitä, että te saatte olla osa jotain joukkoa, eikä ketään saa jättää ulkopuolelle. Se tarkoittaa sitä, että teitä ja teidän ajatuksia pitää kuunnella. Tiesittekö, että lapsen oikeuksiin kuuluu, että aikuisten pitää huomioida lasten mielipiteet heitä koskevissa asioissa? Tästä on aikuiset tehneet sopimuksen, jota sanotaan YK:n lasten oikeuksien sopimukseksi. Joskus oma mielipide on vaikea sanoa ja silloin aikuisten pitää auttaa lasta. Ihan jokainen voi vaikuttaa siihen, että kaikilla on kiva olla. Voi kuunnella toisia ja hakea mukaan, jos joku on vaikka ujo eikä uskalla tulla leikkiin. Tai voi vain olla hiljaa rauhassa vierellä, jos se tuntuu sille toiselle paremmalta. Kaikki me olemme hyviä tyyppejä, ihan jokainen omalla tavallaan. Ja niin tekin olette kaikki hyviä tyyppejä omalla tavallanne. Nyt me saamme yhdessä laulaa ja soittaa yhteinen laulu, meidän rytmi.